sit pitää ottaa sekin huomioon, että nyt on tota ensimmäistä kertaa täällä jotain kilpaa V8-moottoreilla, että kiva nähdä minkälainen on tuo. Ilmeisesti siellä on nyt Sumi vähän huolissaan siitä, että äijä kohtelee tuota Ferrari-autoa vähän kovakouraisesti, että ei vaan mikään menisi rikki. Sumaherilla selkeästi on kuitenkin vähän parempi kokemus ehkä kuin Indin ratavalvojilla siitä, mistä tuo F1-auto on turvallisinta nostaa ja siirtää ja laittaa kiinni, ilman, että aiheuttaa siihen sen kummempia tuhoja. Mihai Schumacherilla kuitenkin puolustettavana tästä kilpailusta viime vuodelta voitto, vaikka se vähän sellainen vaisunoloinen voitto olikin, niin voitto kuitenkin siellä hänen pitkä